Tänään tuli muuten ihan taas löyty tollasia levyjä tuolta kaupasta. Ei oo rontti sulle mitään. Tällaista lasten musiikkia tuli. Tuli ihan kokonainen levyllinen. Ai. Onkohan täällä tota kissa suihkussa? On. Kissa on suihkussa. Se on pakko jossain kohtaa soittaa, kun saadaan taas LP-levyt pyörimään. Se on varmasti ollut koistinen. No joo, sellainen. Se oli ihan pakko napata siitä mukaan. Sitten löytyi vähän Johannaa. Tää on kans ihan jees. Ja herkkuja herkku. Debbie Gibsonia. Ai että. Kyllä vaan löytyi kuulkaas hyviä levyjä. Ja siitä vähän pianomusiikkia. Vähän sen pianomusaa. Sitäkin voi jossain kohtaa pyöritellä. Freestylia. Ihanaa. Ihanaa musiikkia. Mitäs sitten? Ai. Stokketken Wasserman musiikki. Rules. Täällä on tosi hyviä kappaleita. You'll never stop me loving now. Juu. Biisi, se on hyvä. Ja toi Listen to your heart on ihan perkeleen hyvä. Oliks tässä mitään muuta hyvää? No noit muita mä en oo tiennyt, mutta ku laatu on tota noin. Stokkeitten Waterman Productions tarkoittaa sitä, että luultavasti koko levy on vitun hyvää. Tässä on sellaista saatana acid paskaa. Tää oli oikeesti vittu, mutta otettiin toi miksipätkä nytte. Se oli jotenkin niin vituttavan ärsyttävää paskaa. Acid Megamix. Flim Flam Acid Megamix. Mut se oli muistaakseni sellaista saatana tasaisen ärsyttävää ja vituttavaa kamaa. Sitten vähän klassista musiikkia, että kun Pasiradiossahan on kerran oikeasti vittuiltu, että kun tulee paskaa musiikkia, laita jotain parempaa, mikä sun mielestä on hyvää, niin pistettiin soimaan Tsaikovskin B-molli-konserttu, ja nyt se löytyy ihan tästä levynä. On mulla yksi levy jo aikaisempi, mutta nyt on vähän eri versio. Sitten vähän Hazeldenia pyörimään. Tämä on Maxi Single. Pitäs toimia ja käydä. Tääkin pitäs toimia, The Reynolds Girls. Pitäs pärähtää. I'd rather check. 7 minuuttia 24 sekuntia. Toimii. Samantha Foxia vähän siitä. Tässä olisi kaikki hintit samassa levyssä. En tiedä mikä on Samantha Foxin paras biisi, enkä edes lähde arvailemaan. Mä oon vähän oman tien kulkija. Mä sanoisin, että se ei ole toi Touch Me, mutta se on se tunnetuin. Ja sitten sokerina pohjalla vähän Bonnie M:ää. Oceans of Fantasy-levy löytyi kans. Näillähän pääsee kyllä kovasti herkuttelemaan. Lyödään ne tonne saatana jonon jatkeeksi. Täytyy pitää, kunhan saadaan tämä studio jossain kohtaa kasaan, niin sellaiset LP... Ei riitä valo saatana vaan näköjään. Mut pidetään semmoset LP-pippalot saatana jossain kohtaa.